Auton renkaita valittaessa on jo opittu, että alle on laitettava auton valmistajan määrittelemään rengaskokoa olevat renkaat. On opittu, että renkaan turvallisuus riippuu jäljellä olevasta kulutuspinnasta ja oikeasta ilmanpaineesta. Mutta monille on hämärän peitossa, millaisen turvallisuusriskin muodostaa väärän suorituskykyluokan rengas. Tämän suorituskykyluokan auton valmistaja on määritellyt, tietäen varmasti parhaiten, millaisen renkaan auto vaatii. Näytämme nyt muutaman esimerkin siitä, miten ajoneuvo käyttäytyy oikeilla ja väärillä renkailla. Ei sen väliä, että Suomessa ei edes saa ajaa niin lujaa kuin renkaiden maksiminopeudet ilmaisevat. Kyse ei olekaan ajamisesta huippunopeudella. Kyse on siitä, että suositusten mukaiset renkaat ovat turvallisimmat ajaa. Suositeltua alhaisemman suorituskykyluokan puutteet tulevat esiin tavallisessa ajossa jo alhaisillakin nopeuksilla. Juuri silloin, kun sillä voi olla ratkaiseva merkitys tilanteesta selviämisen kannalta. Noudata autosi valmistajan suositusta. Suositus on syntynyt testitulosten kautta. Käytä oikean suorituskykyluokan renkaita. Säästöturvallisuudesta on huono sijoitus. Ellet ole varma, mitkä renkaat ovat autoasi oikeat ja turvallisimmat, kysy ja käytä asiantuntemustamme hyväksesi. Turvallista matkaa.